suuret kiitos kaikille toppeluille täällä. Tänään jo pelaillaan täällä Clash Royale. Täällä on Jesse myös mukana. Uusi kortti. Anton avasi juuri Clash. Täältä tuli tässä oli 6 Clash. Ja mä en voi tajuta mitä mä sain sieltä. Elektrovizardin. Niinku oikeesti. Tää on niin hyvä. Jos tuo tuli tällainen, niin mun Jesse pyörittelee tossa just spinneriin. Mut tää oli niinku oliko se viime videos mä näytin kun mä sain tän. Mut elektro. Mä en voi uskoa sitä oikeesti mitä mä sain. Mulle se heti kerran huomenna kavereille. Niin, koska tänään on lauantai. Tuotu. Ei kun nyt Batman vaan. Sori mä vähän. Hyvä aloituskäsi tässä. Voitais ehkä laittaa ekana toi, koska mulla on chat moko taas tällainen, jolla on tämä. Hieno. Toi oli ihan hyväkin karski. Elektrovizard siihen. Mulla on iso laakku. Tää ei oo oikeesti sitä. Tää on tämmönen markkina. Mä ostin niin sillä, kuka myy näitä, sillä oli semmonen pelastava maksu. Nyt me laitetaan tänne ja nyt Onko noissa ihan sairaasti damaa? Nyt meidän toi on myös. Ok, toi jää varmaan vähän voittaa. Ok. Ois pitänyt ehkä puolustaa noita elite-barbaareja. Mitäs se nyt tee? Mikä toi? No ok. Noi sai towerin, mut meillä on niinku aika hyvä käsi. Ok, me ehkä saadaan toi tower. Joo, me saatiin toi towerkin. Ja vähän yhdenkin tonne sai. Ok, nyt. Mitä hätää? No ehkä jo. Kamaa, toi tower nyt on aika huono asemassa. Oh no. Me hävittiin. Okei, mä ihan keskellä liikkeellä. No. Sellaista sattuu. Silloin kun mä sain ton elektrovizardin, mä juoksin taloa, koko meidän talon ympäri. Ja pyörä. Tuosta äänet. Noniin. Laitetaan yksi. Tuli taas yskäsy. Laitetaan vaikka pos. Voi jettu. Läpi jälkeen. Miksi ei ottaa niitä? Tänne. Se on aika hyvä.
Niin, se oli kautta. No se on ehkä varmaan se. Kyllä se seitsemän. Niinku tällä. On se. Hän on ollut. On tolla. Ai niin niitä. Heti. Ei nyt täällä aika tasasta. Jos tästä vois tulla tasapeli. Miten se balloon? Ok, mun ehkä toi elektriivisarkki on järkevää jättää tuolle parkille. No niin, toi tower pois olla. Ja no ei se täällä. Ei niinku saa yhtään. Mä oisin kyllä ehkä puolustanut tätä. Mitäs mä nyt teen? Ok. En ehkä tolle tehdä mitään tolle Syliarmilla. Tarvelilla. Eikö se toiverissa? No ei läheskään. No en. Sai ihan pikkudämä. Aina pikkudämä hyvää. Ja nyt me saadaan toi tolle. Eiks me? Niin. Joo. On saatu. Nyt pitäis saada toi veksi. Yes, Minion hoiti. Yksi Minion hoiti sen. Kiitos Minion. Nopea. Nyt tulee hyvä. Oh yeah. Ei näin. No yeah. On kyllä vähän no yeah, ei oh yeah. Toi toweri on aika. Mutta me saadaan toi ehkä alas. Kyllä pitää pelaa. Oh. Saadaanko me ei saada. Vai saadaanko? Saadaanko Ei me saada mutta ei me saada. Mut voitettiin ainakin tää battle kyllä tästä. 2-0. Joo. Nähdään ensi videon pelissä show. No ei vielä. Golden Chesti tuli. Mutta tähän me varmaan video lopetetaan. Se oli pöyteys. Muistakaa laittaa like sinne, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa kanava. Kyllä, tilatkaa se ihmeessä. Subscribe me. Ja kommentoikaa, jos on jotain kysymyksiä. Ja me nähdään ensi videossa niin kuin aina. Se olisi moikka moi!